Morjesta. Mun nimi on Panu Toukula ja me ollaan täällä Liskerin tiloissa nyt jutustelemassa vähän konenäköasioista. Morjesta Topi. No terve Panu. Mites sun rooli oli tässä hommassa? No mä toimin tämmöisenä sparraajana ja asiantuntijana ja me ollaan laitettu vikojen luokittelutarkkuutta kuntoon tuosta Profigradeista. Ei sillä, että se huono olisi ollut ennenkään, mutta päätettiin lisätä koneoppimiseen perustuvia algoritmeja sinne ja saatiin parannettua sitä vielä 24% entisestä. Ei huono. No voi sanoa, että aika hyvä. Kyllä. Meillä oli alun perin, kun mietittiin tätä, että lähdettiin tekemään, niin pohdittiin itse asioita ja vähän tutkittiinkin näitä malleja ja päädyttiin siihen ratkaisuun, että tarvitaan ehkä jonkunnäköistä jeesiä. Minkälainen pohja sulla on näihin konenäkömalleihin ollut? No mä aloitin konenäköhommissa vuonna 1999 ja silloin on ensimmäiset oppimisalgoritmit kirjoittanut itse. Ja siitä sitten pikkuhiljaa on toiminut ensin yliopistossa tutkijana, tein väitöskirjan älykkäiden järjestelmien alalta ja konenäköä tutkin ja samalla pyörittelin omaa firmaa ja sielläkin tehtiin tämmöisiä oppivia konenäköohjelmia. Ja sitten mulla on tässä välissä ollut useampi pikkufirma, jotka on kaikki jollakin tavalla konenäköä tehnyt. Ja sitten nyt viimeksi päätin sitten lähteä ihan omilleni, tämmöisen yhden miehen konsulttifirman perustin ja ajattelin, että tätä osaamista voi sitten muillekin jakaa tämän kautta. Ja näinhän se on sitten osoittautunut. Meillähän oli joskus aikaisemmin jo yhteistyötä. No joo, vuosilukua en kyllä muista, mutta joskus aiemmin tehtiin semmoinen tukipyörityksen mittari koneenäöllä ja silloin käytettiin siihen tämmöistä tekstuurianalyysimenetelmää ja kalibroidusta kameroista laskettiin tarkasti, että kuinka paljon se tukki pyörii reaaliajassa. Se on sitten edelleenkin ilmeisesti teidän tuotteissa tuolla maailmalla. Kyllä. Aika menestykäskin tuote ollut. Että vieläkö tekstuurianalyysi on tämän päivän tekniikka? No siis harvathan näistä vanhentuu kokonaan. Että on, siis, mutta se ottaa erilaisia muotoja, että niin, ei sillä tavalla tehdä kuin aikaisemmin tehtiin. Että tekstuuri on tärkeä juttu myöskin niin kuin laudanpinnan analysoinnissa, että se pintarakenne ratkaisee hyvin monessa kohdassa, että onko se lauta nyt viallinen vai ei. Mitäs sitten, jos vertaa perinteistä konenäköä näihin uudempiin AI-pohjaisiin ratkaisuihin, niin vieläkö perinteisellä konenäöllä on paikkansa? On paikkansa ja eihän AI kaikkea korvaa. Ja nyt tässä ehkä täytyy sanoa vielä, että se AI, tekoäly on ehkä semmoinen suurelle yleisölle toimiva markkinointitermi, että enemmän kuin mikään teknologia varsinaisesti. Mä mieluummin puhun koneoppimisesta, joka tarkoittaa sitä, että sillä koneella on joku algoritmi, joka automaattisesti pyrkii löytämään semmoisia asioita datasta, jolla on merkitystä sen sovelluksen kannalta. Että siinä ei varsinaista semmoista älykkyyttä, tekoälyä ihan hirveästi edelleenkään ole, vaikka se saadaan siltä näyttämään. Mutta perinteisillä menetelmillä on paikkansa. Esimerkiksi niin tarkkoihin mittaussovelluksiin nämä oppivat menetelmät sopii aika huonosti. Että niillä saadaan semmoisia ehkä vähän pehmeämpiä tuloksia, jossa niin tämmöiset millimetri- mikrometritarkkuukset mittaukset niin ei oikein niihin istu. Meilläkin on tämä Profiscan Control, mikä mittaa kappaleiden paksuuksia, niin siinä on tarkkuus on 10% millimetrin. Joo. Voisiko tämä soveltua siihen vai puhutko just tästä epätarkkuudesta? Just tämmöisistä puhun, että se niin turha lähtee yrittämään näillä oppivilla menetelmillä ton tyyppisiä sovelluksia. Ja tosi paljon on ihan perinteistä insinöörityötä edelleen siellä, että kamerat täytyy jotenkin saada ottamaan semmoista kuvaa, että siitä ylipäätään saadaan mitään analysoitua. Että se ei saa olla valottunut puhki eikä se saa olla musta. Ja se pitää ottaa oikeaan aikaan, oikein tahdistettuna. Se pitää kalibroida, että sitä pystytään mittaamaan mitään. Ja kaikki nämä on edelleen olemassa, nämä ongelmat, eikä niitä pystytä tällä koneoppimisella tai tekoälyllä ratkaisemaan. Tuosta tullaankin tähän AI-avusteiseen koodaamiseen.
miten näet, että kun paljon käytetään AI:ta esimerkiksi koodauksen avusteena, niin voidaanko käyttää myös suunnittelemaan järjestelmiä vai tuleeko siinä taas tämä insinöörityö ja osaaminen esiin? Joo, hyvä kysymys. Eihän se osaamisen tarvetta poista. Ja se, kuka käyttää näitä tekoälyapureita, niin täytyy olla asiantuntija sillä alalla, että pystyy arvioimaan, että onko se tekoälyapuri antama tulos järkevä vai ei. Ja silloin kun se on järkevä, niin sehän on älyttömän tehokas apuri. Sillä voidaan säästää aikaa ja tehdä semmoisia puuduttavia työvaiheita helposti ja siltä voi saada hyvää palautetta omasta toiminnasta ja hyviä ideoitakin välillä, mutta aina joutuu itse arvioimaan, että oliko tässä nyt mitään järkeä vai ei. Mihin tämä kaikki perustuu? Tämä AI:n osaaminen ja oppiminen. Ai teknisesti vai? Voit vapaasti kertoa. Se on hyvä kysymys. Ja lyhyesti sanottuna tilastolliseen hahmontunnistukseen. Se tarkoittaa sitä, että olipa se data mitä tahansa, tekstiä, kuvaa, videota, voisi olla jotain muutakin mittaustuloksia, niin sitä kerätään, saadaan numerotietoa, joka edustaa jonkunlaista tilastollista jakaumaa. Ja sitten luodaan koneoppimismalli, joka pyrkii jollakin tavalla tiivistämään sen tilastollisen informaation niistä numeroista sillä tavalla, että se myöskin yleistyy sitten, että kun tulee joku data, jotakin numeroita, joita ei siinä opetusdatassa ollut, niin se antaa järkevän ennusteen siitä, että mitähän se voisi olla. Ja sitä tämä niin kuin pohjimmiltaan kaikki on. Mites tämä sitten, jos otetaan tämä meidän tekoälyhanke, missä tutkittiin erilaisia sahatavaran vikoja ja opetettiin tekoälymallia niiden avulla, niin mitä sanot siitä hankkeesta, miten se soveltui AI-ajan työhön? No tämähän on oikein tyypillinen semmoinen, mihin nämä työkalut soveltuu hyvin. On teidän tapauksessa vielä jopa niin, että datalla opettaminen voidaan tehdä on olemassa, mikä on aivan älyttömän hyvä lähtökohta. Aika usein joudutaan lähtemään siitä, että haluttaisiin käyttää jotain oppivaa menetelmää, mutta dataa ei vielä ole ja sitten joudutaan käyttämään niin se aika oikeastaan siihen, että kerätään se data. Ja sitten tämä on oikein tyypillinen tämmöinen luokitteluongelma, että meillä on kuvia puubioista ja pitää pyrkiä löytämään mahdollisimman tarkasti ne vikaluokat ja se soveltuu niin nenää päähän tuommoiselle neuroverkkoluokittelijalle. Sen takia tässä oli niin oikein hyvät onnistumisen edellytykset tässä projektissa. Montako kuvaa tarvitaan, että yksi vika pystytään opettamaan? Siihen on mahdotonta sanoa yleispätevää vastausta, mutta se riippuu siitä, että kuinka suurta variaatiota siinä alkuperäisessä datassa on. Eli jos se on kovasti hajallaan erinäköisiä ne viat, tulee semmoinen leveä tilastollinen jakauma sieltä, niin tarvitaan enemmän dataa. Ja jos ne on kaikki hyvin homogeenisia ja samannäköisiä, tarvitaan vähemmän, mutta kyllä nyt puhutaan aina kymmenistä tuhansista näytteistä ja kuitenkin, että saadaan mitään tosielämässä toimivaa aikaiseksi. Että meilläkin taitaa tällä hetkellä olla tuossa mittaluokassa ne opetusmäärät ja potentiaalia on vielä paljon, koska kuvia on vielä paljon leimaamatta ja voidaan koko ajan generoida lisää. Joo, ja se on ehkä mikä monia minunkin asiakkaita yllättää alku, että se kun aikaisemmin koodattiin ja yritettiin saada jotkut säännöt aikaiseksi, minkä perusteella voidaan asioita luokitella. Siinä käytettiin hurjasti aikaa siihen, että mietittiin ja testattiin erilaisia sääntöjä. Katsottiin, että mikä toimii. Nykyään se työ on siirtynyt vain sen datan käsittelyyn, että nyt on algoritmi, joka pystyy oppimaan sen asian itse, mutta se vaatii sen datan, jonka joku on sitten leimannut. Ja se on aika monesti valtava työmaa sitten, että sitä joutuu projektin alkuvaiheessa asiakkaalle kertomaan, että hoksatkaa tämä, että tähän tulee menemään aikaa. Se huomattiin ainakin tuossa, että se ei ollutkaan niin yksinkertaista sen järjestelmän tai eritoten sen opetusjärjestelmän pystyttäminen. Että siihen ei ollutkaan ihan suoria valmiita työkaluja, vaan vaadittiin paljon omaa rakentamista, että saatiin tehtyä semmoiset systeemit, millä pystytään nopeasti opettamaan kuvia ja tehostamaan sitä. Joo, ne on
vähän tämmöisessä teollisessa laadun tarkkailussa erityislaatuisia nuo vaatimukset, että työkalut, mitä tarjotaan netissä valmiina, niin ne on enemmän tämmöiseen yleiskäyttöiseen koneenäköön, että löydä ihmiset kuvasta tai löydä suojavarusteet kuvasta tai jotain tämän tyyppisiä juttuja. Ja ne on sitten ne datamäärät, kuvamäärät, mitä niillä käsitellään, on huomattavasti pienempiä ja sitten se työkalu on aivan erityyppinen, että sillä rajataan, piirretään, että tuossa kohdalla tuo pitäisi poimia ja näin. Ei ne sellaisenaan sovellu tähän. Aika hyvää lopputuloksia päästiin sitten näiden työkalujen ekosysteemien osalta. Joo, siis kyllähän sitä pystytään nopeuttamaan automaattisesti. Ja kyllähän nämä kaupallisetkin työkalut käyttää niin mallipohjasta leimaamista apunaan, mutta että ei ne sellaisenaan silti sovellu tähän, että me jouduttiin rakentamaan omat ja sillä saatiin sitten nopeutettua asioita huomattavasti. Tuosta päästiinkin noihin malleihin. Sekin on semmoinen työmaa, mitä alun perin ei osattukaan edes arvata, että malleja on valtava määrä ja niistähän pitää jotain tietää, että osataan valita oikein. Joo, no niillä on tietysti erilaisia ominaisuuksia ja ne sitten sovellus ratkaisee se, että minkälaista kannattaa lähteä hakemaan. Ja se ei oikeastaan ole muuta kuin kokemus sitten, minkä perusteella sen valinnan voi tehdä. Että niitä on erilaisia malliarkkitehtuureja, erilaisia käyttötarkoituksia, erilaisiin laskentaympäristöihin soveltuvia. Että meillä oli siinä mielessä hyvä tilanne, että me pystytään laskemaan grafiikkakorteilla ja ei ole sillä tavalla muistirajoitteinen tai CPU-rajoitteinen tämä laskenta, niin voidaan käyttää suhteellisen isoja malleja, jotka on sitten suorituskuviltaan parempia kuin pienet mallit luonnollisesti. Mites nämä kaikki on kehittynyt tässä viimeisten vuosien aikana? Nyt niin kuin viime aikoina on puhuttu paljon AI:sta, mutta se ei olekaan niin uusi keksintö. Oltaisiko me voitu tehdä tällainen systeemi jo 80-luvulla? No siis niin kauan kuin matematiikka on ollut olemassa, niin tähän on ollut keksittävissä. mutta niin, on moni asia, nyt on lopulta tullut siihen pisteeseen, että tämä on kaikki tullut mahdolliseksi. Sinänsä niissä algoritmeissahan ei ole mitään uutta. Mä joskus varsin kahlasin läpi tämän, oliko se GPT-2, mistä on viimeiseksi OpenAI julkaissut tieteellisen artikkelin ja katsoin, että milloin ne algoritmit on kehitetty. Oikeasti mitä siinä käytetään. Viimeinenkin niistä taisi olla 80-luvun puolivälissä. Ei siinä mitään algoritmipuolella ihan hirveistä uutta ole, mutta sitten näitä asioita, kun on sopivalla tavalla yhdistelty ja saatu semmoisia pieniä ratkaisevia oivalluksia, että miten voidaan joku neuroverkko opettaa, niin se on se algoritmipuolen kehitys, mikä on tapahtunut, mutta isompi merkitys on sillä, että meillä on dataa saatavilla ja riittävä laskentateho, että niitä ylipäätään voidaan kuvitellakaan opetettavan niin isoja verkkoja, mitä pystytään rakentamaan. Niin ne on ollut ne ratkaisevat tekijät. Kyllä, siis myöskin koneen näön puolella kuva-analyysiverkoissa niin on ihan viime vuosina tullut uusia hienoja arkkitehtuureja, joilla pystytään taas erityyppisiä sovelluksia ratkaisemaan. Että kyllä tässä koko ajan täytyy tiedeartikkeleita lukea, että pysyy kärryillä, että mitä tapahtuu. Siitä on tietysti pitkä tie aina, jos on tiedeartikkeli ja sitten on joku toimiva työkalu, millä pystytään tätä toteuttaa. Niin siinä on siinä aina tuotekehitystä välissä. Mitäs sitten, kun puhutaan näistä laajoista kielimalleista ja mitä jokainen käyttää lähestulkoon päivittäisessä työssään, niin miten nämä tekniikat eroavat nyt sitten, miten me käytetään oksien tunnistukseen versus mitä tarjoaa laajat kielimallit? No ei periaatteessa sua eroa mitenkään. Että siinä on sama tilastollinen hahmontunnistus pohjalla, että lasketaan piirteitä, muutetaan se kuva numeroiksi ja sitten syötetään sen neuroverkolle ja pyritään saamaan sieltä ulos haluttu tulos. Ja sillä tavalla ne kielimallitkin on karkeasti ottaen toimii. Siinä ainut ero on se, että se data, mikä syötetään sisään, niin on tekstiä, joka on muutettu tokeneiksi, eli numerovektoriksi. Ja se tavoite, mikä on, että ennustetaan seuraava sana, mikä tulisi sekvenssissä seuraavana. Meillä se data on kuvadataa, pikseleitä, RGB-arvoja ja tavoite, mikä yritetään saada aikaiseksi, niin on vikaluokitus. Ja siinä välissä on sitten semmoinen
musta laatikko, jossa on miljardeja parametreja. Meidän tapauksessa nyt ei ole miljardeja, mutta on kuitenkin miljoonia. Ja niiden parametriarvot yritetään löytää semmoiseksi, että tästä datasta saadaan laskettua se tavoitefunktion arvo. Tällä tasollahan on ihan sama juttu, mutta toki se verkko, mikä siinä välissä on, niin se on arkkitehtuuriltaan ihan erilainen. No ainakin nopeuden puolesta nyt tulokset osoittaa, että tällä AI:n käytöllä ei ole laskentatehossa juurikaan minkäänlaista pudotusta, eli tavallaan pidetään edellinen suorituskyky, mitä systeemi on pystynyt toteuttamaan. Joo. Vielä tähän toteutettuun sovellukseen, niin siinä nyt viimeisten testien mukaan on saatu noin 24% parannus vikojen tunnistuksessa, niin se on aika vaikuttava siihen, että aikaisempikin järjestelmä pääsi 96% arvosaantoon sahatavaran laadutuksessa ja tästä pystytään nyt parantamaan, niin ihan vaikuttavaa tekemistä. Joo, kyllä niin monesti näin käy. Että... Onko tulevaisuuden visioita, mihin tämä menee seuraavaksi? No toki mulla on visioita ja itse ihan omaa tuotekehitystä teen myöskin niiden visioiden pohjalta. Ja kyllä mulla on tavoitteena koneenäkö muuttaa semmoiseksi, että siinä ei tarvita enää asiakaskohtaista asennuksia tai ohjelmointia ollenkaan. Että sen kun lyöt sensorin linjalle, se oppii itse, että mitä siellä menee ja mikä on oikein ja mikä on väärin. Säänähän meneekö meidän laitteet missä kohtaa? Ei mene ihan vähän aikaa. Siis siinä on rajansa edelleen teknologialla, mutta joitakin asioita pystyy jo tänä päivänä sillä tavalla ratkomaan, että ei tarvitse koneelle oikeastaan kertoa yhtään mitään. Helposti harhaudutaan semmoiseen tekoälyhypeen, että tehdään tekoäly itsensä vuoksi. Mä en tykkää siitä yhtään, koska kyllä se pitää niin asiakastarve olla se lähtökohta. Ja sitten siitä lähtee miettimään, että mitä se asiakas tarvii ja voitaisiinko siihen soveltaa koneoppimista vaikkapa. Ja sitten mietitään, että onko se järkevää, että vaikka tulos olisi, että voitaisiin tätä asiakastarvetta ratkaista koneoppimisella, niin silti silläkin on joku hinta. Että läheskään aina se investointi ei ole kannattava kuitenkaan, vaikka se periaatteessa olisi mahdollinen ratkaista näin. No samaa mietittiin silloin, kun lähdettiin tätäkin tekemään, että valtava työmaa ja jumppa oli iso, niin kannattaako se vai ostaako tätä kukaan. Mutta onneksi ollaan päästy hienoihin lopputuloksiin. Joo. Vaikuttaa potentiaaliselta ja tavoitehan meillä on aina kuitenkin saada saantoa lisää asiakkaalle, niin se näyttää toteutuneen. No niin, siinä on just käynyt näin, että asiakkaan tarve lisää saantoa ja miten me saataisiin luokittelutarkkuutta paremmaksi, että saanto lisääntyisi. Sitä kautta on tultu ei menty peräeläpuun. Mitäs sitten jatkohankkeita? Ruvetaanko tekemään jotain uutta tuotekehitystä jossain kohtaa? No mieli hyvin. Tässähän on ollut tosi mukava tehdä yhteistyötä teidän kanssa ja osaavaa porukkaa. Ja se on aina ilo, kun on tämmöistä sovellusalueen osaajat, oikein tosi ammattilaiset mukana, niin voi luottaa siihen, että tavallaan se puoli sitä hommasta on hanskassa ja mä voin keskittyä siihen, minkä mä taas osaan hyvin. Työnjako on ollut minun mielestä aika hyvä tässä, että ei ole tarvinnut arpoa, että kuka osaa minkäkin asian. Samaa mieltä, että nyt on muutama onnistuminen taustalla, että hienoja tuotteita syntynyt. Varmasti yhteistyö jatkuu.